Minä! Ok. No moro kaikille. Oi vittu, minä painan. No nyt lähtee. No niin, terve kaikille. Moro. Täällä pelaillaan Minecraftia. Moi! Joo ja. Täällä on Henkka Hene. JJ Hene. Oi ei ja. Hänen servussaan. Hakaattaako me nyt tästä puuta eikä eiku se. Onko se yksi tässä puhelussa vielä? Se. Tiit. Ei näköisesti. Missä te ootte? Me on tässä sakkan puuta supirs. Niin totta tosiaan. Joo, sitten osa 1 täällä. Aloitettaisiin tämmönen Minecraftia tekemään 3. 4, jos 1 tulee. Niin. Niin, 4 X, Y ja Fax. Mitä? Hei, täällä on koiria jo. Mika, kato. Oi ei. Oi. En saanut kattoa, no joo. Tuu katso. En jaksa. Creeper Onpa Sulla on motherfucker. Tinyllä, ettei lakit. Hyvä kone. Mullakin on Tinillä. Tinillä 30 fps. Oh. Vanhalla koneella oli 3 fps kun kuvasi. Niin elikkä me tehdään varmaan 3 jotakin muutakin videoita. CS usko joskus. I see you. Joo, Mäkin. Mulla se sitten MT on. Mulla on Optifine. Joo. Sitten. Mä olen täällä. Oi Joo. että. Aika Henkka hakkaa sekin puut. On mulla jo. Paljon sulla? 20 blänkki. Mulla on saman verran. 28. Paitsi toinen on No, tää on sun puu. Birchwoodi. Juu, pummit pois. Mika, ei niitä eilisiä feilejä. Siis Joo. niitä ihmisistä. Joo. Joo, ei niitä eilisiä kyllä. Osun pistä kyllä äänenmuuntimen, ettei tuu mitään dislikeä. Niin, ne larikommentit voi jäädä pois sitten jo. Että ketään ei vittu kiinnostaa. Joo. Saanko mainostaa? Saat. Kannattii tsekata te Blastermaster. Ei kun te Mr. Blastermasterin kanavana, niin Ja JJ hänen kanava. ei kannata. Sillä on tosi, Sinne älkää menkö. sillä on tosi Ja laita paljon. linkit kuule kaikkien meidän kanavoihin. Paskan losot pistä. No ei. Ne, pistä niitten kaikkien, ketkä kuvaa. Kanavoi se hänenkin No voi. joo, aika paljon on kyllä, joita pitäis laittaa. Montakohan YouTubessa on kuvaajia? Siis niinku tätä. Meidän kaveriporukoista, mutta Siis- tosiaan. Joo, plasta. Sinä possut on kyllä sulos. Kiplankkeja. Rockstar. Tarkoitus on ainakin tässä ekassa aloittaa talot tekemään. Jolo. Nimma. Swag. Jolo. Itse straight. Koiratappulampan, kiitos villasta. Hei niin, ai niin hyvä tässä kun ei oo publikkiin, niin pystyy nukkumaankin, ei tarvii aina runkata niitä chatteja. Ja miettii miten kauan me yritettiin tehdä näitä videoita. Mutta JJ, Kuka tekee videoita publikissa? Minä. en enää. En enää koskaan. Adminit on ihan pyllysti. Ainakin 100 Minecraftin homoa. Snohan. Älkää menkö siihen. Ihan paskaseru. Mieluummin vaikka tehokrafti, jos on pakko. Mieluummin vaikka tähän servuun. Tää on pakko, tää on paras servu for fucking ever. Eipä tää ikinä auki. Paitsi silloin kun tehdään video. Video. Mikä tää servun nimi oli? Oliko tää joku videostudio? En kerro. Eiku, mikä tää oli? Tää oli Videostudio. joku videostudio. Niin oli. Joo, IP tunha ei. Eipä ne Eipä ne hamas. pääs, kun ne ei tiedä mun hamasi sitä pakkaa. Niin, motherfucker. Joo. No niin, ei haluta kohta tekemään. Missä te ootte? Me on No täällä mitäs? jossain perässä sakkapuut. Me kohta TP-at on teillä. Ei oo TPA. Hei, me löysin teet. Mie löysin sinut. Hei kato, possu. Me en löytänyt sinne. Sanohan katsojille moro, possu, hei. Se. Niin, sanohan. Täällä Se onkin lehmä, Joo. mikä onkin sokke. Joo. Possu, Kato mitä? tää koira vaan nimetä.
Ja susi vaan. No eiköhän tähän jonnekin tänne tuolla on possuja. Mulla ei oo 2 sänkyä tehty. Onko? Heitä mulle yksi. Miksi jätit tän puun kesken? Tää nyt on rumalta. Minä ei tykätä. Mietin tälle rannalle Henkka taloon. Panhammer. Henkalla on Panhammer. Fuuk. Permbännit. Perm. Good English. Miksi me heti ruppaan tekemään jotakin vitsin chestejä? Diamonds in the sky. Mietitään chestit heti. Ainakin yhden chestin. Käy. Ettekä mene mun chestiin. Tää on minun chesti, älä mene sinne. Koske siihen. Koske, don't touch. Joo. Laita siihen kyltti päälle, niin mä ymmärrän. Nartun chesti. Oho. Joo. Tästä... Teet se siihen talo. Vois tehdä jonkun hätäisen ripulitalon tähän. Henkka sille jollain... Hieno nyt. Mikä se on? Vandilla. Joo. Tuntuu homman kokoiselta. Ei sulla oo vään... Ei vettääpä vanilla servoitissa. Sup. Ros. Piilomainonta. No possu yrittää olla taloon. Käykää tsekkaamassa X-jaffaks. Orava. Käykää tsekkaamaan kostoelaa. No niin, just tuli se. Kuka se on? Samuli. Se. Aivan nuru. Mikko persee! Torki avaaja. Mikä tässä ei saanut sanoa nimiä, niin jöt. Kuka sitä halus? No niin. Hiljaa. Ja. Siis ei nyt noin hiljaa. Näin hiljaa. Lattiaa tehdessä. Se tunne, kun kaikki tai kun nyt joku soittaa sossulle. Tuolla ei oo kotona kikään. Mitä siihen pistä? Jolo. Swag. Kaverit laittaa viestiä. Sullako kaverit? No he. Vittu, sinä Somali. Norsi. Valoa kansalle. Tuu laita mitään. Tuu paska. Tuu. Tää on aika minitalo, mutta Aika jolotalo. swag. Puuhun rakennettu talo. Kiinni puuhun siis. Vitus vähän. Sehän sinä tekee se swagi. Ägerström. Siis saaks sä haminalaisia? Mitä? Oho. Omenan perä. Oho. Lipsahti. Tirttiä kaivetaan kädellä taas. Perseestä. Kädelläkö meinas? Kultaiset kädet, hei. Paskasta. Mä pesi kätees. No niin, tossa järvi. Oho. I can see the light. I can't. Vähän hyvä tää nyt servoillakaan yhtä. Lagaas. Maahan. Jos tässä ei kulakka, niin Ei me tipahin jonnekin. Ei. I feel out the world. No niin, skeleton tappaa. Ai, sit tipuit teet jonkun tämmösen. Se tipuit tohon, niin tuolla on varmaan spawner. Me en edes tiedä minne suuntaan me lähdettiin rakentamaan. PP. Sorry. Sori, nyt on pakko. Karim. Sinne meni mun kamaatkin. Pääs. Onko kellä antaa miekka, että mikä on tappanut? Mulla on vielä Mulla on vaan lapiota. Heitä mun... No ei, me mene sitten kädellä. Henkka menee kädellä. Mesti kädellä. Henkka menee kädellä. Mm. Haittaks? Siihen ei mene. Tää on täynnä. Moi. Saimme jotakin takas. Sori, me TP-ajattaisin. Ei kun TP-tin taas. Me heitin sulle sen minun... Et ois sanonut, kun Henkka sieltä kuvan, en tiedä. Sori. Busted. Hei, me saan sängyn. No me heitin sen. Sanoit äsken, että me saan. Joo. Kato videolta. Kuvat sekin. En.
Mikan videolta. Kuuntele. Miekin kuvan. Miepä en. Sinä on mitään oloa. Hyi vitsi, nyt tuli Kaikki paskana. Jos me saa sen capture cardin, niin tehdään vaikka BF-hästä video. Ho. Joo. Oh. Kaikki nukkumaan. Tuo sänky. En pysty. Nuku. Saatana. Hankitta Mikalle sänky. Mie nukun. Joku. Mitä sä naurat? No sänky. Kukka ei nuku. Mikalle sänky. Hankita. Ei sänkyä. Toimi kasvamaan tuolla. Saiko se sen? Hankita Mikalle sänky. Sänkyoperaatio. Operaation Videosta sänky. tulee hieno. Metsästys. Videosta tulee hieno. Operaatio kohta Me asutaan. Kuulitteko te tuossa? Ei, sun ääni kuuluu sille hienosti. Swag. Okei, entä nyt? Nyt kuuluu samalla tavalla. Somaliturpakin. Eli hyvin. Kuka on somali? Noin. Sinäkö? Creeper! Somali. Kaksikin. Need the food. Get the fuck out of here. Set the body, set the flow. The food. 2 creeperia, oh jee. Yeah. Oh yeah, menetin kaikki kamani sinne luolla. Tai no saimme jotakin kyllä silloin takas. Fuck! Tuo... Siittasin kyllä Ai se... pikkasen. Nyt lagii piikki. Ei tullut edes. Mulle tuli. Minä näen henkä kun se liikkuu. No Mika onkin Mika. Mikaankonen onkin Mikaankonen. No ei se... Miksu. Voihan somalit, se tuli Oho. erektio. Joo. No miksi mä tein taas noin? Mun piti tehdä soihtuja. Idk. Onks sulla Voi Onko? helvetti mikä lagii piikki. Näin kun olisin tehnyt charkolla. kolla? Korea. Oho. No niin, ja siitä tuli joku skeleetonin mulkku. Fuck you. Metsästetään. 1 HP, oh jee. Yeah. Vois laittaa sit jälkeenpäin näitä ikkunoita. Ite lähden lampaita mä tästä Mikalle, et se saa sängyn. No hei, pari poskia voit tappaa ruokaa alkaa lopussa. Ai mie. Luoksi. Komentelemaan kun sä tässä rupeet niinkö? Vanha Joo, murhasko. ihan komentelemaan alaan. Kuolkaa zumpit. Oh. Henkka has been dead. Se ei sitten teleportannut. Siellä ei ainakaan lue niin. En minä nähnyt. Ei lue. Ai niinku että opeta. No joo, vähän siittausta vaan. Eikä se nyt paljon haittaa. Ties missä mun koti on. Laitetaan sinne iso maamerkki kohta. Henkka Käykö? 3 metrin tilta. Vai ups. Mitä? 3 metrin Petteri-penetraattori. Spoil. No hehehe. Nyt mulla on vähän päätteeksi äsken. Näitte varmaan videolta. Miksu, tee se itelle sänky, niin mennään nukkumaan. Jep. Hyvä idea. Tässä on villaa. Oho. Eikö se ollut Ville ja Pullo? Kellä on antaa tätäkin Joo. liekkiä? Monster oo. Nerm. Puk. Ei oo. Tää oli joku monster. Hui vitsi. Hui saakeli misään. Mennäänkö nukkumaan? Mie on nukkumassa. Minulla ei riittänyt puu vielä. Hakka sitä omasta talosta pari pläkkiä.
Se tuonne kun äsken lagaas vähän. Se reikä mikä. Näette videolta sitten Taas. Shermanit. Hänne onko sulla yhtään koaliantta? Ei. Nukku. Yes. Ketkä nukkuu? Nyt Mie nukun. joku. Nyt se pitäis vaihtua. Come on. No. Noin, nyt on taas On. ihana päivä. Aamu vaikka. Se on aamu, Mika, ei mikään päivä. Aivan sama muu. Ei ole. Minäkin Ei kuvata. ole. Onko? Niin me unohdin testata, että toimiiko nämä äänet. Väil, jos ei. Anna mulle et koali. tule. Ei mulla ole. Soistuu. Ei mulla ole. Vois käydä kaavamassa. Enkä mies kaiva koalle. Nyt. Koaleja. Koska me teen sitä ite. Charcoalle. Tässä voi muuten värjätä nykyisin leat, herrikin. Vähän edin. Niin voi. Mulla mut sa... Ui Laittais saakeli. kypeen varautuks. Ai niin mut. Vois ne? Ei kuole. Heiskanen soittaa. Ei kun Kuka soittaa? sellainen jännä salkkaritte heiskanen. Ai niin. Onko se... Koska se on niin pahis, niin sen takia se soittaa sellainen salkkaritte heiskanen. Se on meidän Ei. kaveri. Niin. Ei nyt. Mitä heiska siellä on? Laitais tähän. Keep it real. Nyt tulee kyllä viestiä hyvin. Kypeessä? Kellohan on jotain päivää. Hei, mulla on yksi lasi. Op, yksi ylös. Katsokaa miten hieno Miksi lasi täällä on täällä. näitä kiveksi? Ensimmäinen tässä. Omena! Sille on mennä. Ja se on siinä. Mitä? Voi helekutti, me tarvii oikeesti ruokaa. Yksi Kuole. isokin. Ei saa cheatat. Minä osas pakki. Osaako? Eihän me tii. No ei saa kyllä cheatat. Hei, anna ruokaa, se syöt mun nenäessä. Ei kun hei syö mun nenäessä just. Ähä syön. Joo, syö. No oikeastaan. Syöt. Ähä syön. Syöt. No en minä sillä mitään rahkan. Hei, niin kuin minä seurasin sinne. Hehe. Kunnon stalkeri tuo Mika. Vähäs. Voi vittu kun soittaa. Oist laittanut Mulla ei oo sulle kavereita, niin varauksia. mulla ei saa. Kohta kyllä diit. Miksu? Laita se varatuksi. En kehtaa näyttää videossa kukaan soittaa, niin jaksa leikalla. Lopetti. Mie sanon sille, ettei soita. Paljon kello? Jos se Ama on siis se kaksi. yksi tyyppi. Kello on 3:30. Ja me aloitettiin. Joo, meillä 15. hakkakin. Miksi kuoli? Mulla on Mulla kuollut. on Sandy. Oikeastaan on hyvä, että kuoli. Hyvä, että mä muistun sitä, jos nukkuu, syntyy siinä sitten sen sängyn. En oo pelannut pitkään aikaan tälle. Vanilla on kyllä myös Aina vaan huumeesettiä käytetty niin. Vanilla on musta parempi. Vanilla. Tai siis Mikä? tää klassikki. Mitä pukkit? Pukitti. Saks. Jop. Niinku Epic Sakska. Nimi kertoo jo kaiken. Mitä? Nimi kertoo kaiken epiksi. Joo. Joo. Mut Sieniä ruskeita. sieniä, punaisia, eiköhän tehdä sienisoppaa, no ei. En ole. Me on taas kaivoksessa. Mulla on koala. Joku kakka päällä. Tarviiko Jep. joku koalle? Jep. Et saaks miten eka Aika reilu. poltan. Mikä? Saat 2 sarkoalle. Osoitte kyllä chestin tavara. No kaikki tavarat kulki kädessä. Oh.
Miksi me on näin hiljaa? Hei, meillä on siellä Me on kikkeli. vähän hiljaa. Se on hiljaa. Penis. Kurkku. Koska Penis. penis. Koska hiuksia koske. Saanko me mennä koalle? Aina sieltä näitä puita minä tänne laittanut. kasvamaan. Ei kun jätit En tällaista me oo hakannut, mä koko- hakkasin nyt kaikki nuo pois. Kyllä se vielä tässä on sinun talossa kiinni. Täällä on vielä löytyy Musti. tätä puuta. Pustasin sun. Kivin juttu. Näyttää kumalta. Oho, siitä hajosi sitten no. Teillähän hakka uudella kiviskirvellä puuta. Miekin. Miten vasta? Sit on homo tuosta. Raivataan tähän tämmönen kunnon alue ja sitten Joo. rakennellaan tänne kaikkea. Että ei kasvateta puuta vielä Joo. tähän alueelle. Joo. Jää. Vitsi jos tää rekordoi näitä ääniä niinku eilen. No mut sulla on Lagaus miksun vähän. kuvas. Jos miksi sulla kaikota ääniä? No ei. Hei, me hakkasin possun. Vetäis. Ruokaa mulla on. Joo, no nyt lähti kaivokseen. Itekin meni. Ite menin jo. Tää olin. Kävin jo. Tekää peristi hakkaa minun armeijassa. Eiku hups. Starlight, night diamonds in the sky. Peristi kun tää on tynnyllä, pitäis laittaa vähän isommin. Peristi. Miksu fail? Joo. En tiedä, sitten tuo tulee tosta. Siksi mä hakkasinkin sen siitä. Miksi mulla on tämmönen vitsin genius? Miksu teki sen tarkoituksella. Ootahan pitää laittaa näitä vähän, kun en nyt tullut pelaamaan näille. Siis tällä maalilla. Mikä taas nyt? Haluan löytää ironiaa. Wow. Jos sä tahdot Soita Henkalle. ironiaa, älä soita Soita Henkalle. Joo. JJ hänelle. Ei, Hakkaalla. että kun on ruma zombi. Siinä on semmonen mulkkupää. Niin, Sillä on semmonen, semmonen nenä. mikä on kylällä sillä. Niitä kikkelina on Helvet. rumempi kuin mulla. Varmaan kommeita. Tiit. Kyllä. Meni sano. Se kulmehan on tiit. Mitä tuo tarkoittaa tuo tiitti? Siis kiikki. Sensuroitu. Siis juno. Like starlight, night diamonds in the sky. Kuka? Eiku en. Oi ei! Näkyyhän tää tässä videolla, onko tää vähän tumma? Rakennetaan tähän meidän ympärille tuo muuri ja sitten valotetaan tää koko Joo. alue, ei tuu zombi. Näin tuleeko yö? Kun ei nähty, vois laittaa tuon normaali. Miten on 21? Miekin. Ite pelaa faarilla tässä ei Jos toimi. Iron. Right. Mulla 26 toimii. tässä tippuu koko ajan. Ai millä? Toimii Extremilläkin. Joo. Koska mulla on Optifine. Niin se antaa Extremilläkin. Paitsi jos kuvaisin, niin ei toimi Extremillä. Tietenkin. Hikisen taimia. Laavin pökälä. Tuo. Löysin muuten se Iron. 8. 3 löysin jopa. Heikki. Mitä? Ja väjälees. Vois vähän hienottaa tämän talon. Ihan samasta On kyllä jaksa vielä. Löysin lisää Ironia. Nyt loggu. Kyllä se varmaan se vitsi sortti pakko pelata. Elikkä ne tulisko sille? Olisiko?
Mitä sort? Voitais kyllä kohta lopetella. Jee. Niin. Ja veihän tässä on saanut jo aikaan. Talon sai tehtyä ja Kaikki maan Sitten ensi jaksossa mennään kyllä maalle. tehdään Ihan kokonaan. kunnolliselle kolmista. Joo. Joo, mennään. Siitä vaikka Timuan. Kaikki maan päälle. Tulkaa herranen aika. Mika otas, ei kun Miksu otas sellainen kunnon kuvakulma. No miksi mie saa? Sillesti, että otat F-kaa. niinku F. No taas sinäkin. Joo. Tänne päin kaikki Kaikki naamat. menee yhteen nyt. Siis tonne Miksun talolle. Joo, no se ois moro, sit nähdään ensi kerralla siellä kaivoksessa. Ei hei! Moikka! Hei hei. Moikka!